Meikäläisen nimi on Jon Aloks ja tervetuloa uuden videon parin joulukublogi 12/31. Joo, tänään on se päivä, kun pitää mennä joulujuhliin. Tänä koittaa sellainen päivä ja voi voi, sanoin mitä siitäkin tulee. Ja joo. Oho. Joo. Tänään sitten joulujuhliin ja yhteen tiettyyn paikkaan. Että joo. Joo. Tänä on 12. joulukuuta ja pitää mennä joulujuhliin ja ei voi mitään. Olisi ollut mieluummin kotona ja olla pleikkaria ääressä, mutta no, niin. Et, joo. Jippi, joulujuhliin. Olen tosi innostunut. Et, joo. Mut joo, se on sitten mo kaikille. Hyvää joulua kaikille! Nyt on joulu! Jee! Hyvää joulua! Tilatkaa kanavan joulu kunniaksi. Joo. Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta, tilatkaa mun kanava ja tää on mun viimeinen outro tälle vuodelle, eikä tuu enää outroja. Heippa ja tykätkää videoista ja joo.
ja tilaa kanava. Ja hyvää joulua.